Morjens. Nyt ollaan kohdistamassa Hikmikron TQ35CR2.0 lämpötähtäintä. Eli kyseessä on tämmöinen clip-on-laite, ja mitä esivalmistelua mä oon tälle tehnyt, niin on vaihtanut sen katselupään tästä pois ja laittanut tämän clip-on-pään tilalle, ja lisäksi on tuolta asetuksesta vaihtanut clip-on-tilan päälle. Mutta mitään muita varsinaisia valmisteluja ei tämän tähtäimen kohdistamiseksi tarvitse tehdä. No niin, ennakkovalmistelu tehty. Mitä on tässä tehnyt nyt seuraavana, niin laitoin aseen kiinni tämmöiseen ruuvipenkkiin sillä tavalla, että ristikon keskikohta osoittaa maalitaulua. Maalitaulun keskellä on tämmöinen käden lämmitin, sitä varten, että tällä lämpötähtäimellä voidaan nähdä se maalitaulu tuolla. Ja jos ei nyt tämmöistä käden lämmitintä satu olemaan just käsien ulottuvilla, eikä kauppaan pääse lähtemään, niin esimerkiksi sytkärillä voi sitten lämmittää jotain savikiekkoa tai muuta vastaavaa, että sinne saadaan lämpökohde. Mutta mitään muuta ei tosiaan tarvi, kun laitetaan nyt sitten tämä lämpötähtäin tähän kiikariin kiinni. Eli laitetaan se varovasti, pujotetaan tuonne etuosaan asetta. Ei kannata heilutella, jotta se ristikko kohdistus pysyy edelleenkin siellä maalitaulun keskellä. Ja sitten kun ase on tuossa, lämpötähtäin tuossa kiinni, niin sen jälkeen vaan kiristetään lämpötähtäin. Hyvä. Nyt ollaan valmiita siis kohistamaan, ja nyt kun katsotaan tosiaan täältä ristikon läpi, niin näyttää siltä, että ristikko osoittaa lämpökohteesta hieman vasemmalle ja alas. Eli meidän tarvii siirtää tuota kuvaa sillä tavalla, että se lämpökohde on ristikon keskikohdalla. Apuna kannattaa kohistamisessa käyttää Hikmicrosight-sovellusta. Puhelimesta näkee nuo valikot merkittävästi helpommin kuin tuolta näytön läpi tihrustamalla. Mutta tosissaan homma alkaa sillä, että painetaan alinta ja toiseksi alinta näppäintä samanaikaisesti pohjaan. Eli tässä on kameran kuva ja tämmöinen maisemakuva. Niitä painetaan pohjaan yhtäaikaisesti. Syttyy tuommoinen kalibrointinäyttö. Eli kalibrointiprofiili, siellä pystyt siitä valitsemaan sen, että esimerkiksi pystyt useammalle aseelle kohdistamaan tuon saman lämpötähystimen ja taikka useammalle eri matkalle. Me ollaan nyt valittu tuo kalibrointiprofiili P, jonka jälkeen siirrytään kuvassa alaspäin. Ja tässä sitten siirretään tuota näytön, pystytään siirtämään sitä näyttöä. Eli painetaan siitä, jonka jälkeen ylhäällä näkyy X-akselin liikuttelu. Ja nyt kun katsotaan tästä näin, niin painamalla alaspäin kuva siirtyy tuolla sillä tavalla, että ristikko siirtyy lähemmäksi sitä lämpökohdetta. Hyväksytään se painamalla keskinäppäintä. Ja sen jälkeen katsotaan uudestaan, ja nyt tarvitsisi saada sitä ylöspäin, eli siirretään näytössä kuvaa alaspäin niin, että lämpökohde on tuolla keskellä. Ja taas hyväksytään se. Poistutaan tästä painamalla tuota keskinäppäintä pohjassa, ja sen jälkeen tallennetaan asetukset OK. Eli nyt meillä pitäisi olla kaiken järjen mukaan sitten tuo tähtäin kohdallaan. Selvä, nyt ollaankin sitten valmiita ampumaan. Eli ei mitään, laitetaan kuti paikalleen ja sen jälkeen testataan, että mihinkä me osutaan. Näin ikkää ja lähdetään käymään tuolla taululla. Sehän onnistui varsin mallikkaasti, eli osuma on nyt napsun verran vasemmalla ja napsun verran ylhäällä. Eli nyt kun me halutaan siirtää tuo osuma tuohon keskelle, niin siirretään kuvaa lämpötähtäimessä napsu oikealle ja napsu alas, jolloin se osuma tulee käytännössä tuohon taulun keskelle. Tän vaikeampaa tämä lämpötähtäimen kohdistaminen ei ole. Ja jos sit halutaan tosiaan vielä ottaa lämpötähtäin irti ja laittaa uudestaan se paikalleen tommonen clip-on tähtäin, niin kohdistus pysyy samana. Sen pystyy tosissaan vaikka aseitten välillä vaihtamaan tai eri etäisyyksille asentamaan sieltä kalibrointiprofiileista. Mut ei mitään, minä jään tänne vielä kohdistelemaan tarkemmin tuon pyssyn, niin se on moro.